aamuliikennettä. Liikenne sujui rauhallisesti. Tai sujuu rauhallisesti. Aika paljon kumminkin autoja on lauantai-aamu. Ihmiset varmaan menossa töihin. Kello on 15.07. Oho, 4,5 astetta pakkasta. No. Tää on niinku, tää on aina mukava vertailla tätä liikennettä, kun tätä tietä tulee ajattua niin usein sitten vuoden aikana. Välillä voi muutaman videon tästäkin tehdä, että tää on ihan hyvä tehdä. Vertailua. Tämä ihan hyvältä niin kuin nyt näyttää. Nyt on niin kuin lunta on vähän maassa ja ei ole sitä semmoista loskakeliä. Se on kaikista ärsyttävin se loskakeli. Pitäisi vissiin autokin käydä pesemässä tänään. Tuosta tulikin muuten mieleen, että en kyllä muista enää, koska olisin käsin pessyä auton. Ennen tuli pestyä aina käsin auton. Mä vihasin niitä pesukatoja. Kyllä se pesukato on niin helppo. Kyllä se on todella helppo. Tää voisi joskus ottaa siitäkin vähän videoon. Kyllä mä se tois jossain vaiheessa ottaa se pesukatovideo. Se voi olla ensi viikolla ehkä. Mä lähden sinne Mikkeliin. Täytyy nyt katsoa, missä vaiheessa mä pesetän auton. Ei se muuta auto kuin kahvia naamaa vaan. Ei. Mut eihän mä nyt oo silleen valvonut. Kyllä mä oon nukkunutkin. Se on nyt kun on ollut noin nuorten kisat, niin mä oon tässä joka yö, kun on se peli tullut. Silloin on ollut tietysti helpompi, kun se on alkanut puoli kahden aikaa yöllä, niin on päässyt nopeammin nukkumaan. Nyt ei jotenkin kolmelta kun heräs, kun se peli alkoi, niin en mä nyt sitten peli oli enää, mutta sen jälkeen sanoi enää mitään uutta. Mummi oli soittanut siitä, jos mä tiedän mitä se on vissiin. En mä tiedä, olisiko jääkaappiprojektia. Täytyy mennä katsomaan. Kolmosta tosissaan ajellaan. Ja niin kuin kuvasta näkyy, niin aika rauhallista liikennettä. Ei nyt kumminkaan ihan tyhjä tie ole, mutta ei tää nyt kauhean. Tää ihan rauhallisesti sujuu. Eikä taas sitä kaamosta, niin kuin välillä on sitten, kun lunta alkaa satamaan ja muuta, niin sit voi aina odotella mielenkiinnolla, että koska rytisee ja muuta. Tässä on muuten hienot valot näissä silloissa. Tää on ihan hieno. Tää on ihan siisti. Siellähän on Kouvola, ei kun Kotkan tielläkin on kanssa jo Kotkan kohdalla. Sielläkin on hienosti valaistunut. Kyllä joihinkin paikkoihin on tehnyt noita hienoja siltavaloja ja tommosia. Partioa ei tässä käydä kattouksen. Mistä on nyt löytänyt semmosia sormikkaita, missä on ne sormenpäät silleen, että saa auki. Ennen niitä oli mun mielestä joka puolella, mutta nyt ei niinku mistään ei meinaa löytyy. Semmosta mun on pakko saada sinne Mikkeliin. Valokuvauskurssille. Mun on pakko saada sellaiset. Se on pakkasta, niin kameraa käyttää, niin mun on silleen saatava, että mä saan ne sormen päältä auki. Muuten on mahdotonta melkein käyttää kameraa. Vielä ajanutkaan silloin, kun tuo on ollut valaistunut.
kyllä sekin jossain vaiheessa. Mua muuten ärsyttää tossa kännykällä, kun ottaa noita videoita. Jos se video yli puoli tuntia, niin saamari se kestää se lataaminen. Monesti se vielä epäonnistuu, joutuu kaksi kertaa ladata. Pitää yrittää tehdä vähän lyhyempiä nää videot, ettei. Se on tosi ärsyttävää. Mä en niinku ymmärrä, mikä siinä on. Tuli muuten mieleen tosta bensasta ja dieselistä. Sehän on ihan sehän melkein ei paljon kannata varmaan dieselillä kohta ajaa. Dieselissähän on vielä dieselivero. Sitten dieseli maksaa yhtä paljon kuin 95. Ei siinä ole mitään järkeä. Sehän on ihan järjetöntä touhu. Ei kun varmaan dieseliauto ei myydä kohta ollenkaan enää. Niitä myynti varmaan loppuu. Yksityissektorilla ainakin. Mutta eihän noi ammattiautoilijat ja muu, niin itsehän pakko ajaa dieselillä. Rekat sun muut, millä ne eikö ne dieselillä mene. Luulen kukaan polttoöljyllä aja. Siitä saa kauheat rapsut, kun jää kiinni. Niillä voidaan syyttää veronkierrosta vielä yrittäjää. Siinä menee taas yksi. Roska-auto menee siinä jo. Täytyy muuten mennä vähän kauempana. Noista joskus lentänyt tuon takaa kamaa. Ne ei ole kunnolla sullottu noin. Roskat tonne, niin. Ilma -5, tie -4. Se on just hyvä pakkasmäärä. Tää on just semmonen optimaalinen. Vakionopeuden säädin, niin. Mutta ylämäessähän se, että mutta siis alamäessä sehän mun mielestä se ei toimi, että sehän ei niinku jarruta. Sehän pitäisi pitää se nopeus, mikä on laitettu. Niin sit se kumminkin menee, nyt kun mulla on 80, cruise control, niin kun kohta mulla on 90 tai 100, kun tulee tää alamäki. Nyt se pitää kyllä, mutta mä en ymmärrä, kun se joskus pidä. Nyt se kyllä pitää, ihme kyllä. Tää on tehnyt parannuksen tää auto. Joskus niin, jossain niin se, mä tiedän sit oireileeks se välillä. Silloin joskus luuli, että eihän se pidä niin kuin olemaan joudun jarruttaa aina ottaa vakionopeuden säätelyn pois. Muitakin liikkeellä. Mutta on yksi auto ainakin. No niin, mitäköhän tääkin tekee? Kukakohan täälläkin on kuskina? En tiedä. Tää ajaa kyllä niin epävarmasti oikeesti. Tässä voisi epäilläkin, että tää on joku.
Mä oon muuten ihan tahalteen kääntänyt sitten tuon kännykkätelineen tolle, ettei kuvata kilpiä ja muuta, ettei sit tuu. Mitään sano, vaikka ei sit varmaan tuliskaan, mutta siis silti. Eikä tää tarkoitus nyt oo kuvatakaan mitään liikenneonnettomuuksia. Tää olisi törkeä täs. Laittais kameran tohon parhaalle paikalle, tohon johonkin konepellin tai tohon, niin laittais magneetilla ja sit rysäyttäis jonkun perään. Siitä tulis hyvä peräänajo video, mut siitä olisi kyllä sellaiset rapsut varmaan, että ei viitti tehdä. Tuli vaan mieleen noin venäläiset videot, kun kattoo siellä sitä liikennettä. Siellä on melkein aina joka autossa toi kamera tuolla kojelaudassa. Siellä on aika hurjia ne törmäykset ja muut. Et sitten kun kolahtaa, niin kolahtaa kyllä kunnolla. Joo. Niin kuin näette, niin tää sivutie on taas ihan hiljainen. Ei näy Heikelaakson kohdallakaan mitään liikennettä. Takana tulee yksi auto. Käsin lukee autopesu. Käsin pesu 25 euroa. Voikohan tommonen oikeasti olla kannattavaa Suomessa? Pakkohan niillä on jotain muutakin palveluita olla, ja toi käsipesu, niin eihän. Varsinkin talviaikaa, niin ei mitkään mun mielestä rakennetut autot eikä urheiluautot. Ne, mitkä ei uskalla pesukadulle mennä, kun siellä on niitä siipiä ja muita, niin. En mä tiedä, toi kuulostaa kyllä vähän peittelyltä. Tietää. Täälläkin on näköjään ihmiset herännyt, kun on valoja muutamassa. On siellä muutamassa kämpässä jo valot, että kyllä se ihmiset on heräillyt. Jotkut menee varmaan töihinkin, epäilemättä. Jotkut on varmaan tullut töistä. Päässyt 6:00 tai jotain. Siinäkin meni muuten yksi auto tonne. Varmaan menee töihin. Mennä teollisuus. Lähtenyt ihan vauhdikkaasti käyntiin, että tässä nyt oli työturvallisuuskortti tuli suoritettua. Tossakaan mä en niin kuin tiennyt, että siellä on mukaan jotain tenttejä ja muita, mä olet, mitä ihmettä. Mä oon ikinä työturvallisuuskorttia mun mielestä edes tarvinnut ja nyt se tarvii, kun toi pitänyt olla työmaalle mennä kuvaamaan, niin nyt se oli pakollista ottaa. Sehän hienostihan se meni. Ja kyllä nämä näköjään nykyään noihin kaikkiin kursseihin, niin kuuluu kaikki ruuat ja loulu. Niin kuin siellä oli siellä Koreliassa, kun mä olin siellä valokuvauskurssilla, niin siellähän oli se ravintola Maija, mikä on siinä vieressä, niin siellä saa ihan kunnon sapusta. Hyvä homma. Kumminkin ne kurssitkin maksaa niin paljon, että jos työnantaja ei niitä maksaisi, niin on kyllä semmosia paukkuja, että ei semmoiselle kurssille kyllä tulisi lähettää. Sehän on ihan varma. Onneksi on niin hyvässä asemassa ja käynyt niin hyvä tuuri, että pystyy ja saa koulutusta työpaikalta. Työpaikka hoitaa sen kouluttamisen.
se on niinku vähän niinku opitaan siinä työn ohella, niin käydään kurssia ja muuta, että se on hyvä, hyvä systeemi. Se on ihan hyvä homma. Tuo droonihomma on vielä semmoista, että eihän sitä niinku... Mä hoidan tuo firmassa, niin mä oon ainoa, ketä pystyy hoitamaan sitä. Eli, no, en mä tiedä, voisiko puhua sitten, että drone osaaja tai jotain. Että vaikka mä nyt onkin sen valoku tai kuvaaja nimikkeellä, ammattinimikkeellä, mutta siis oho, muuten nyt kamera meni epätarkennukseen, nyt se taas tarkensi. Mä en tiedä mitä, nyt se varmaan kuin automaatti tarkennut. Joo, täälläkin on aika hiljasta. Hiljasta on. Ajetaan nyt suoraan, en mä viitti tonne ajaa. Sitten tulee taas kauhean meteli. Tämmönen aamu tarkkaus, avaus. Täytyy lopetella, tästäkin tuli melkein 20 minuuttia. Saa nähdä, että saanko mä ladattua tämän, mutta mä sit lataan myöhemmin nää videot, jos tää ei nyt lähde tästä lataamaan. En mä ala tappele näitten kanssa. Tää yhteys voi olla välillä, niin mun pitäisi tähän autoon saada se. Kiinteä verkko, että tää kattoo jossain vaiheessa, mun on pakko sekin rakentaa tähän autoon, ei tästä tuu muuten mitään, tää on niin tuskaa muuten. Näihin kuvia ja tunnelmiin.